Tervehdys katsojat! Okei, ehkä me lähtee ainakin muualle täältä muuton keskeltä. Kansa, mä lähden laskettelemaan. Viititkö pakata sillä aikaa kaikki nämä kamat? Kiitos. Ei kun kamat, ei itseäsi. Joo, kyllä tää ehkä teemaan sopii paremmin, että mä oon laskettelemassa tänään. Mä aloitin laskettelun aika tarkalleen 2 vuotta sitten ja jotkut ehkä mahdollisesti muistaa, kun me oltiin ensimmäistä kertaa Zone VD eli Joonan kanssa laskemassa. Siitä löytyy videokin kanavalta ja voin sanoa, että jännitti aika paljon aikana. Mä oon vielä elossa. Ekat 10 metriä menty. Ja jännittää kyllä edelleen, koska en oo edelleenkään mikään kauhean hyvä laskemaan. Täällä mä kävin ensimmäisen kerran laskettelemassa tällä kaudella ja tosiaan vuokrasin koko kaudelle myöskin sukset. Mutta koska muutto on tapahtumassa, niin mä joudun luopumaan näistä. Ja luopumisella nimenomaan tarkoitan sitä, että käyn viemässä ne vaan takaisin. Ja on ollut kyllä hyvät kamat. Tai silleen niinku, se on jotenkin kiva ajatella, että niitä ei nyt tarvii enää sit säilyttää jossakin omassa kaapissa, niin ollut kyllä jees. Tänään mennään laskemaan ja mä kerron teille vähän storeja, koska mulla on muutama onnettomuus, mitä on tapahtunut lasketellessa, niin mä vähän jaan niitä tänään. Tähän väliin tärkeä kysymys. Missä on paras laskettelukeskus? Kerro kommenteissa. Ja jätä tykkäystä, niin mä teen ensi vuonna lisää lasketteluvideoita. Tai ehkä jo tänä vuonna, jos tulee tarpeeksi tykkäyksiä. Tänne on ilmestynyt jotain pomppulinnoja. Viimeis kun mä kävin täällä, niin ei yllättäen ollut, mutta ehkä tää on joku talviloma juttu. Terve peura. Mutta mennään me ehkä laskemaan nyt kuitenkin. Mikä siinä on, että sukset sattuu aina jalkoihin alkuun ihan sairasti? Tää nimenomaan monot. Täällä on aika pienet rinteet, mutta tää on oikein riittävä tälleen viimeiseksi laskuksi. Mä oon käynyt tänä vuonna kuitenkin Vuokatissa. Siellä oli vähän isommat rinteet ja sitten tuolla Simpsiössä. Siellä ei ollut isot rinteet. Mut se oli silti kiva paikka. Mulla ei oikeastaan ikinä ollut mitään talviharrastusta. Mä en välittänyt luistelusta oikeastaan koskaan. Mä oon jonkun verran hiihtänyt, mutta ei mulla ole omia suksia. Ja se on ollut kiva löytää tää laskettelu, koska tää on täydellistä talvitekemistä. Kesäsinhän mä niinku retkeilen aika paljon, joten se on tavallaan sitten kesäharrastus. Mutta ylipäätään se, että on harrastuksia, niin se on hyvä. Ja tää on äärimmäisen hauskaa. Pelottavaa, mut niinku hauskaa myös. Oho, nyt me ollaan ylhäällä, nyt pitää varoa. Mulla on huonoja kokemuksia hisseistä. Kattokaa mun hanskoja. Mä pakkasin kaikki mun ulkokamat jo laatikoihin ja nää oli ainoat hanskat, mitkä löytyi, tämmöset nahkahanskat. Ei näille varmaan montaa tuntia laskis, mutta kyllä nyt niinku hetken aika. Sitten mennään päivä ekat. Joutuu aika rauhassa lähteä kyllä liikkeelle. Siitä on nyt 2 viikkoa, kun mä oon käynyt laskemassa, mut silti mua pelottaa oikeesti. Plus tällä kertaa mä kuvaan ja mulla on niinku nää stikit toisessa kädessä, niin vähän kuumottelee. Tää on kiva himmailupaikka. Sitten kun mennään alas, ehkä mä menen jännittää. No, mennään nyt. Oi, oi. Se oli eka lasku tänään. Jee. Tää on muuten yksi asia, mistä mulle valitettiin aivan älyttömän paljon silloin, kun mä tein ensimmäisen lasketteluvideon. Mut nyt mä oon parantanut tässä asiassa, nimittäin lahkeet menee monojen päälle vihdoinkin. Mulla ei silloin ollut vielä lasketteluhouseja, ettäkä tää antanut mulle ollenkaan armoa, koska niitä ei siis saanut niiden monojen päälle. Mut siellä on joku kommentti, missä on melkein 1000 tykkäystä, että ne laitetaan siihen monojen päälle. Mutta kun ei ne menny. Totta kai mä oon useita kertaa laskettelua opetellessa kaatunut, mutta ehkä yksi pahimmista kaatumisista nimenomaan rinteessä tapahtui tahkolla noin vuosi sitten. Mä olin siirtymässä rinteestä toiseen semmoisen siirtymän myötä ja se siirtymä oli aivan jäässä. Ja mä vedin siihen aika liian kovaa, tai niinku tosi erittäin liian kovaa. Sukset lähti alta ja mä vedin kunnon pannut ja sain tän näköisen jäätävän mustelman mun lonkkaa. Ja se oli kipeä pitkään. Se vaihtoi väriä useasti. Se oli sininen, violetti, vihreä ja keltainen ja sitten lopulta poissa. Mut jatkoin kuitenkin laskemista sen jälkeen, eli en pelästynyt liikaa, mikä on ihan hyvä. Mun tammikuun lomilla mä kävin myöskin Simpsiössä laskemassa ja mä sain TikTokissa paljon kommentteja siitä, että oot sä ollut Simpsiössä ja mitä sulle kävi siellä? Tarina kiirii pitkin Lapuan kulmia, että mä oon kolauttanut pääni tai mua on kolautettu päähän siellä rinteessä ja sitten mä oon jotenkin jotain on käynyt, mut kukaan ei oikeastaan tiedä, että mitä on käynyt. Paitsi toki nyt, kun mä aion kertoa, että mitä on tapahtunut. Mä oltiin mun Discord-serveri Herpakordin, johon muuten kannattaa liittyä, ja Herpacraftin ylläpidon kanssa Simpsiössä. Meillä oli semmonen pieni leirintäkeskus, missä me vietettiin aikaa, ja siinä vieressä oli myöskin Simpsiön laskettelukeskus tai rinne. Me vietettiin tosi paljon aikaa siinä leirintäkeskuksella, mutta me myöskin käytiin siellä rinteessä yhtenä iltana. Ja tavallaan mä ehkä toivon nyt, että en olisi käynyt.
tämä mä tiedän, kokemus sinänsä. Me laskettiin siellä monta tuntia ja vaikka siellä ei ollut rinteitä mitenkään älyttömän paljon, niin silti ihan tarpeeksi, että siellä jakso olla ja tehdä kaikkea. Mä tapasin myös useita teistä siellä, joten hei kaikille, älkää please laskeko mun perässä edellä. Se on ihan hirveetä, kun mä en ole niin hirveän hyvä vielä. Please. Okei, mennään itse asiaan. Kuten tästä näette, niin siellä oli kaksi ankkurihissilinjaa, jotka meni vierekkäin. Vasemmalla puolella on todella haastava rinne, tai ainakin itselle haastava rinne, se oli tosi jyrkkä. Ja kuvasta katsottuna oikealla oli sitten taas vähän helpompi ja mukavampi rinne. Luonnollisesti mua ei kiinnostanut mennä siihen vaikeeseen rinteeseen, joten mä päätin crossata siitä läpi sinne helpommalle rinteelle. Kuten tosta videosta näkyy, niin siinä tulee lumilautailija, joka kävelee siitä kaiken läpi. Ja mä väistin sitä lähtökohtaisesti, koska mä ajattelin, että okei, mun pitää varoa tota tyyppiä. Tässä koko hommassa on käynyt tosi huono tuuri, mutta sen lisäksi mä menin myöskin väärästä paikasta, mistä mun ei olisi pitänyt mennä. Mä väistin tota lumilautatyyppiä onnistuneesti, mutta sitten mä yritin nopeasti vilkasta mun vasemman ola yli, että missä ne ankkurit oikein menee. Valitettavasti tää lumilautatyyppi oli mun katseen edessä ja mä en nähnyt, että se ankkuri on tulossa sieltä. Ja itse asiassa suoraan kohti. Tässä te näette, mitä tapahtuu. Ankkuri päästetään irti, se nappaa musta kiinni. Totta kai panikoiduin, koska toi ankkuri kietoutui mun ympärille ja mä en saanut sitä irti. Ja sen takia se repi mut alas sieltä pienen semmosen mäen päältä. Tuon ilmalennon aikana mä kerkesin kääntää itteni selälleen ja pohdin siinä, että toivottavasti siellä alla ei ole mitään kovaa. Kun ihmeen kaupalla mä väistin metalliaidan, joka oli siinä vieressä, ja ainoastaan mun polvi hipas sitä. Eikä oikeastaan hipassu, vaan se osui aika kovaa siihen. Mä kaaduin sinne maahan ja huomatkaa, kuinka mun hissikaveri lähti ihan hemmetinmoista vauhtia tulee sinne mun luokse. Se oli pelästynyt kanssa aika paljon. Mun polvi, se oli auki ja vuosi verta. Nää housut on varmasti sisäpuolelta edelleen ihan veressä. Yksi meidän porukasta lähti piipaa auton lailla hakemaan mulle laastareita ja sidettä. Ja hyvin nopeasti paikalle tuli myös Simpsion moottorikelkka, joka tuli vähän kyselemään, että mikä meininki. Mä nousin siinä sitten seisomaan ja toivoin, että jalat kestää ja kestihän ne. Toki polvi oli edelleen vähän jotenkin kipeä ja huomasin, että huippas, koska oli pelästynyt aika paljon. Tossa olisi voinut käydä todella huonosti. Jos katsotte tarkkaan tuohon vasemmalle, niin siinä on tommonen tunneli ja siihen mä olisin voinut hyvin helposti osua, vaikka naama edellä ja siinä saattaisi olla hammaskalusto aika paha paikka edessä. Mun käsityksen mukaan siitä ei olisi saanut kulkea, toki todella monet siitä meni, mutta uskoisin näin. Siihen varmaan tulee jonkunnäköinen nauha tai joku, millä näytetään, että hei, tästä ei kannata mennä. Mä laitettiin mun polveen laastari, paikattiin se muutenkin ja sitten mä lähdin vielä takaisin rinteeseen, koska mä en halunnut, että jää semmonen pelko päälle. Mä laskin joku 2-3 kertaa vielä ja sitten mentiin takaisin mökille ja oli kyllä mukava viikonloppu. Sekoiltiin ja pelailtiin smashia, mikä sen parempaa. Kiitos vaan lapua, oli mukavaa. Mä oon opetellut yhden tempun, mä näytän se teille. Tää on itse asiassa ainoa temppu, minkä mä osaan tehdä, mutta tehdään silti. Ja tästä pyörähdys. Ui! Ainoa temppu, mikä mä osaan. Pikkasen toi loska hidasti ja vauhtia, jos olisi ollut enemmän, niin olisi ehkä pyörähtänytkin, mutta sen mä oon opetellut. Ehkä ensi vuonna mä vedän hyppyreistä ja koitan opetella sitä. Tää video oli tällä kertaa tässä. Ehkä tänä tai ensi vuonna tehdään isompi lasketteluvideo. Toivottavasti tykkäsitte ja palataan uusien videoiden parissa, sitten kun tää muutto tästä pikkuhiljaa alkaa olla ohitte. Kiitos, että kuuntelitte ja nähdään tulevissa videoissa. Moro!